No, vuoden 2015 Kuopion tanssi- ja soi-festivaali täytti kyllä meidän taiteelliset ja taloudelliset odotukset ja tunnelma on viimeisenäkin päivänä tosi korkealla ja odotetaan vielä illan esitystä Marco Floresin uuden flamencon ilmestymistä Musiikkikeskuksen näyttämölle. Upeata tänä vuonna oli se, että oltiin takaisin kaupunginteatterin näyttämöllä ja se toi meille suurta tyydytystä siitä, ja toivotaan tietysti, että jatkossakin saadaan olla kaupunginteatterissa koko viikko. Kyllä, juuri näin. Noiden ohjelmien lisäksi suurta iloa on tuottanut myöskin nämä meidän ilmaisohjelmat torilla. On ollut runsaasti ihmisiä ja ohjelma on saanut kiitosta osakseen. Meillä on ollut runsaasti ohjelmaa myös tässä Valohallissa ja siitähän on pidetty. Vuosi vuodelta yleisön määrä on kasvanut ja noin henkilökohtaisella tasolla niin minulle on ollut ihanaa tavata nämä mahtavat taiteilijat. Mä en tiedä, miten mä selviän tämän viikon jälkeen. Mulle kaikkein suurimmaksi muodostui tietysti tämä Kefi-kampanja Ranskasta, Boxe Boxe, mutta myöskin sitten toi tanskalaisten Black Diamond ja Susanna Leinosen Touch of Gravity. Hienoja biisejä, upeata tanssia, taidokasta menoa. Me on tehty runsaasti yhteistyötä nuorten kanssa ja se on tuottanut suurta iloa. Nuoret on meidän tulevaisuus ja me tehdään mielellään yhteistyötä heidän kanssaan. Tanssissa on voimaa. Näin on.